Ylösvaaran hiihtoseurana kasvatti 17 sprinttikilpailussa ja erinomainen mäkimies. Ja täällä jo komeat 129,5 metriä ja pitkälle kyllä, menee 140 metriin sinne yli. Joten komeasti aloittaa Ryynänen tämän Suomen joukkueen osalta. Komea pitkä hyppystä 38,5 metriä lähes 10 metriä pidemmälle kuin koekierroksella, joten hyvin alkaa Suomen osa ja ensimmäinen suoritus 18,5 pari kertaa, kerran 17,5. Suomi kirkkaasti kärkeen. Ja hän ottaa omat käsimerkkinsä siitä suorituksesta. Mahtavaa työtä Jannelta kerta kaikkiaan. Norja, Japani, Ranska, Tsekki, Sveitsi. Ja nyt sitten Jaska Tallus, ensimmäinen kilpailusuoritus näissä kisoissa. Siitä lähtee räväkkä, hyvännäköinen ponnistus ja pitkälle vetää. Jaska vetää pitkälle, 130 metrin tietämille tämän ryhmän ehkä toiseksi paras hyppy. Klemetsen 132 metriä ja Tallus 130 metriä. Hyvin ottaa Jaska paikkansa kilpailussa. Hyvä hyppy. Tällä kertaa saa jo tuosta hyppyrin pöydältä tehtyä jalalla pintaa vasten tuota töitä. Ja Jaska varmasti saa tästä tyylistä paremmat pisteet kuin Klemetsen. 18 kaikilta arvostelutuomareilta. Jonkun verran ottaa kiinni sitä kautta. Ja Norjaa vaikka mitäs tuli pari metriä takki. Nyt näyttäisi erinomaiselta Hannun kannalta. Yhdeksäs tilaa mäkiosuuden jälkeen ja hiihdossa tietysti ykkönen ja maailmanmestari. Sapporon maailmanmestaruuskisoissa 2007. Ja Hannu Manninen vauhtiin. Hyppyripöydältä lähtee terävästi ponnistamaan ja kurkottaa pitkälle 130 metrin tuntumaan, joten tämä on hyvä niitti Hannulle tähän. Suomen joukkue vahvistaa asemia tämän Hannun komean hypyn jälkeen. Tasan 130 metriä. Se oli jopa yli odotusten mennyt hyppy. Se oli yli odotusten mennyt hyppy. Erinomaista hypyn vientiä tästä eteenpäin. Ahnaasti kurottaa tuonne suksien yli ja tekee vielä hannumaiset alastulot. Anssilla on helppo siellä hymyillä. Hän on viimeisenä ankkurina sitten Suomen joukkueen ensimmäisen kierroksen hyppääjistä. Anssi Koivuranta komea, neljäs tila. Aikuisten sarjoissa paras sijoitus arvokisoissa Anssi Koivurannalle sprinttikisassa. Ja nyt armoitettu mäkimies Koivuranta, joka on myöskin voittanut mäkiosuuksia yhdistetyn kilpailun aikana, venyttää pitkälle. Anssi Koivuranta päättää Suomen hyppääjien ensimmäisen kierroksen sillä tavalla, että Suomi johtaa tätä kilpailua ilman muuta ensimmäisen kierroksen jälkeen. 136,5 metriä, vaikka Riian pistää metrin paremmaksi, niin Suomi hoitaa kuitenkin ensimmäisellä kierroksella tyylikkäästi leiviskänsä jopa 19 pistettä. 2x19, 3x18,5. Täysin oikeat tuomaripisteet, erinomainen suoritus ja erinomainen ensimmäinen kierros koko Suomen joukkueelle. Kyllä, mainio suoritus. Ensin Janne Ryynänen 138,5 metriä, Tallus 130 metriä, kuten myös Hannu Manninen. Suomi, Norja, Saksa, Itävalta. Siinä joukkueet, jotka taistelevat tiukasti mäkiosuuden voitosta. Suomella 12 sekunnin ero tällä hetkellä Norjaan ja Saksaan 23 sekuntia, Itävaltaan 24 sekuntia. Ja Ranska on sitten jo 59 sekunnin päässä Suomen joukkueesta, kun ensimmäinen kierros on takana. Ensimmäisen kierroksen jälkeen johdossa oleva Suomen joukkue Hannu Manninen katselee vielä alhaalla Janne Ryynäsen suoritusta, joka on seuraavaksi vuorossa. 138,5 metriä tämän ykkösryhmän ylivoimaisesti pisin hyppy ja koko kilpailun ensimmäisen kierroksen pisin hyppy. Kimo Savolainen heilauttaa lippua ja Ryynänen lähtee liikkeelle. Hyvät näyttäisivät olevan ilmavirtaukset ja sieltä Ryynänen tulee ja loikkaa todella pitkälle yli 140 metrin kilpailun pisin hyppy, joten tätä oli odotettavissa, kun edellä olevatkin hyppäsivät lähes 130 metriin. Nyt onkin jo mittamiehillä siellä täysi työ saada selville, mihinkä asti Ryynänen tässä lentää, mutta ilman muuta 140 metrin. Jaa, 138,5 metriä. Kyllä tuo näytti pidemmältä kuin 138,5 metriä. Olen samaa mieltä, näytti pidemmältä, mutta pääasia on se, että ero Norjaan venähti tämän Janne mahtavan hypyn ansiosta.
Ja nyt Jaakko Talluksen vuoro. 123,5 koekierroksella, 130 kilpailukierroksella. Ja Jaakko tulee. Ja hyvät ovat vastavirtaukset Jaakollakin. Ja pitkälle mennään 130 metrin päälle, joten Suomi on edelleenkin kilpailussa vankassa johdossa. Tasan 130 metriä Jaakko Tallukselle toisellakin kierroksella, joten Jaakko kun pääsee kilpailemaan, pitää täydellisesti paikkansa tässä kakkosmiehenä. Ja komeat suoritukset. Erinomaista. Kaksi reissun parasta hyppyä tyylistä tulee 18, 18,5. Mahtavat suoritukset. Hyvä Jaska. Ensimmäisellä kierroksella komea 130 metrinen. Roni Heerin kaltaisia vastavirtauksia on tarjolla ja sieltä Hannu lähtee tyylikkästi, lähtee viemään hyvin ja venyttää pitkälle. Komea hyppy, erittäin komea hyppy. Vaikuttaa siltä kuin kaikki paineet olisivat nyt valuneet Hannun harteilta pois rennosti ja ilman mitään suuria paineita hän hyppää pitkälle 129,5 metriin ja tähän kohtaan ehdottomasti paras tämän ryhmän hyppy. Paketti toimii ilman paineita. Loistavaa hyppäämistä, parasta hyppäämistä aikoihin, moneen kuukauteen, mitä tullaan tässä Hannulta näkemään. Tekee hyvät alastulot vielä tonne, saa tyylistä 18. Kahtala vaan alempaa kuin ensimmäinen kierros. Ja sitten Norja ja Espen Rian. 137,5 metriä ensimmäisellä kierroksella, sen kierroksen toiseksi pisin hyppy puomilta 22. Nyt ollaan puomilla 20. Norjalaisten ankkuri on jo ilmassa ja menee hieman tuonne vasemmalle puolelle, mutta pitkälle Rian hyppää ja nyt ylitetään 140 metrin viiva. Vastaiset virtaukset ovat sellaisia, että Rianin hyppy kantaa peräti 140,5 metriä. Kyllähän se on selvää, että noille mitoille kun hypätään, niin kyllä sinne tämän telemarkkialastulon tekeminen on enemmän kuin vaikeaa. Ja Espenin tämä lentorata on vielä selkeästi korkeamman oloin kuin esimerkiksi Janne Ryynäsellä ja se entisestään pudottaa korkeammalta tänne alas ja nähdään, että siinä on kyllä jalat kovilla, kun otetaan tätä törmäysvoimaa vastaan tässä. Siinä mentiin siis 1,5 metriä pidemmälle kuin virallinen mäkiennätys. Tämän kilpailun niitti suomalaisittain ja koko tämän kärkiryhmän osalta on tulossa, kun Anssi Koivuranta hilautuu puomille. 136,5 metriä avauskierroksella, kaksi pykälää ylempää. Nyt ollaan siis puomilla 20 ja juuri tällä hetkellä näyttää erittäin hyvältä Anssin osalta, että tähän vaan mies liikkeelle ja hyvä tulee. Sieltä tulee savolaisen merkkiä, niin tulee myös Koivuranta hyppyri pöydälle. Terävä ponnistus, leveä V-asento ja lähtee viemään hyvin hyppyä ja vie sen pitkälle 134 metrin toiselle puolelle. Tällä sinetöidään Suomen johto hyppyosuuden jälkeen joukkuekilpailussa, vaikka Anssi ei tyytyväisen näköinen olekaan, niin 136 metriä on kova ja komea suoritus tältä puomilta. Perushyppy Anssilta. Hän hyppää niin äärettömän hyvin, että tämmöinen 103,6 sinne kauniit telemarkit tauluun 19, 18, tuolta 18, niin eikä tässä ero Norjan taas enää. Karjalaisen jälkikasvua ja Suomen joukkueen tiedottaja Elina Heinolakin tuulettavat tätä Koivurannan hienoa suoritusta. Suomi johtaa 1043,3 pistettä ja sitten Björn Kirhaisen kaksi suoritusta jäljellä ja mäkiosuus on päätöksessään. Kirhaisenkin hyppää pitkälle ja hyppää kyllä nyt niin pitkälle, että siellä on täydelliset vastavirtaukset Björn Kirhaisenin apuna. Loppulennon aikana yli 140 metriä mennään tässäkin, joten tällä suorituksella Saksa tulee vielä mukaan kovasti mitalitaisteluun, 142 metriä peräti. Kyllä on melkoinen hissi täällä, tästä näin alkaa. Hirmuiset vastavirtaukset, näyttää, että mies ei tule alas ollenkaan. Joutuu ottamaan todella kovat syväkyykyt tonne, josta tuomarit rokottaa. Tässä näette loppulistan. Ranska 1.34 jäljessä Suomea, Japani 2 minuuttia 39 sekuntia Suomen perässä ladulle.
Sitten Sveitsi 2.53, Yhdysvallat 3 minuuttia 14 sekuntia, Tsekin tasavalta 3 minuuttia 21 sekuntia ja Kazakstan 10 minuuttia jäljessä Suomen joukkuetta, kun lähdetään ladulle. Ja siinähän jo ensimmäinen mies on ehtinyt tulla vaihtoon, kun Kazakstan vasta on lähdössä ladulle. 39 sekuntia. Kokonaismatka siis, kun 4x5 kilometriä, 20 kilometriä, jos siitä lähtee jaottelemaan, niin eihän se tietysti mahdoton tehtävä ole muillekaan, mutta niin, tässähän tämän melko pienet erot kuitenkin. Joskus erot ovat olleet vieläkin suuremmat. Mutta toisaalta pitää muistaa se, että kun hiihdettävä matka on 5 kilometriä, niin sehän tuo nimenomaan joskus näitä yllättäviä muutoksia näihin henkilökohtaisiin kisoihin nähden. Eli se on harvoin kilpailtu laji tämä joukkuekisa, ja siinäkin maailmankapissa kun kilpaillaan, niin joukkueen kokoonpano vaihtelee usein. 2-3 miestä saattaa vaihtua, vaikka vakiomiehiä yleensä käytetään niissäkin kisoissa. Ja sehän lisää vain jännitysmomentteja tähän kilpailuun, joka nyt ihan muutaman sekunnin kuluttua alkaa, koska se on sittenkin vaikeampi tehtävä kuin vain verrata sprinttikisoissa tai aikaisemmissa kisoissa tehtyihin tuloksiin, koska päiväkohtainen kunto heilahtelee ja sitten se lähtökohta kisaan on se, joka tuo lisäjännitettä. Ja tänäänkin nähdään varmasti ehkä kärkipäässäkin ja jossakin kohdassa aika merkittäviä eroja hiihtoa, joissa verrattuna aikaisempiin suorituksiin. Anssi Koivuranta on jo matkalla ja hetin kuluttua pääsee sitten Norja myöskin matkaan Havard Klemetseen. Koivuranta aloitti heti vahvasti, lähti hyvin energisesti liikkeelle. Ja Suomi tosiaan on voittanut tällä kaudella tuon ainoan joukkueyhdistetyn kilpailun. Ville Kähkönen, Jaakko Tallus, Anssi Koivuranta, Hannu Manninen oli silloin tuo kvartetti. Näin Norja on myöskin Havard Klemetseen matkalla, ja Klemetseen ei niitä ihan vahvimpia hiihtäjiä ennakolta ajateltuna ole. Myöskin Saksa nyt, Sebastian Haasenai on kova tekijä hiihdossa, mutta Anssi Koivuranta on jo pitkällä. Ja Itävalta vielä sitten matkaa myös Christoph Bieler tässä näin, Itävalta neljäntenä. Eli Itävallalla on tietysti vielä saumaa hypätä kelkkaan, mutta siinä nämä neljä ovat. Joo, en tarkoittanut silloin, kun alussa puhumme siitä, että mitkä ovat Suomen kovimmat vastustajat, että Itävalta pitää mitenkään aliarvioida, mutta Itävallan ongelma on kyllä korostunut tällä kaudella mäkiosuuteen, joka on sujunut heikommin kuin olympiakisoissa. Silloinhan Itävalta oli tosi kova yhdistetyn osastolla, ja hiihtovauhtikaan ei ainakaan tähän asti ole ollut ihan sillä tasolla, mihin on totuttu, ja siitä syystä ehkä Itävalta jäi pienelle sivuraiteelle, mutta se ei suinkaan ollut tarkoitus. Kyllä sieltä saatetaan nousta, koska totuus on se, että Itävalta lähti vain 12 sekuntia Saksan jälkeen. Näin Anssi Koivuranta jo tässä pitkässä nousussa, ja sieltä tulee sitten väliaika myöskin hetken kuluttua ja vertailu käyntiin sitten seuraavina tuleviin, ja tämän nousun jälkeen tämä nousu on nyt Anssilta ensimmäisen kerran voitettu kanta, ja se on hyvä juttu näin. Hyvin tuoreen oloisena hän vielä tuossa vaiheessa matkaa teki. Ja sieltä tulee sitten norjalainen Havard Klemetseen, eikä ole saavuttanut. Ei ole saavuttanut ainakaan Klemetseen tässä aluksi vielä. Haasenai on tuota pikaa nappaa kyllä Klemetseenin kiinni. Se on ihan selvä juttu, kun norjalainen sitten tässä menee saman tien. Pääsemme lähtöalueelle seuraamaan, kun japanilais lähti ja yhdistetyn mies Hideaki Nagai pääsee. Norja 46 perässä. Kyllä. Eli kuitenkin pari sekuntia napattu lisää etumatkaa, ja Saksa 55, eli Koivuranta niin aloittanut hyvin. Hyvin aloittanut, koska 39 oli lähdössä, 7 sekuntia. Joo, ja 49 ja 6 sekuntia tullut lisää Saksaan, ettei nyt vaan ole mennyt sitten alun liian rajusti, mutta hyvin. Hyvin on tilanne kehittynyt tässä kohdassa. Ja Itävalta 1-10. Eli jää nyt 9 lisää. Koivuranta aloittanut kaikkein nopeimmin. Rajusti. Kyllä. Rajusti. Hyvä veto kyllä. Ja tässä Anssi Koivuranta toisessa nousussa, tällaisessa pidemmässä nousussa tällä reitillä. Ja Koivurannan hiihdossa on nyt ihan hyvä puhti päällä. Anssi Koivuranta
18 vuotta hänellä vasta ikää, mutta nämä ovat jo kolmannet aikuisten arvokisat. Eli hän oli mukana jo Oberstdorfissa ja oli mukana myöskin Torinon olympiakisoissa. Ja sieltä hän tuli Suomelle joukkue pronssia. Ranska on ohittanut ensimmäisen tarkkailupisteen viidentenä 1.39. Ranska on jäänyt 5 sekuntia lisää. Eli Ranska on jäänyt vähiten. Joo, Mathieu Martinez hiihtää Ranskan joukkueessa ensimmäisen osuuden. Ja Koivuranta 1,3 kilometriin, 3.55.5. Ja siinä sitten saman tien laskuun. Ja sieltä tuli myös Suomen joukkueelta tietoja ihan varmasti, että mikä on ollut edellisessä kohdassa tuo aikaero. Eli se on ollut oikein hyvä. Vielä Klemetseen on Haasenhain edellä, mutta tässä on kehkeytymässä sitten sellainen parivaljakko vähitellen, kun Saksa kohta todennäköisesti ohittaa Norjan. Eli norjalaisilla on sitten peesiä luvassa. 35 sekuntia kulunut siitä, kun Koivuranta ohitti tämän tarkkailupisteen. Klemetsen huomattavasti uupuneemman näköinen. Haasenhain virkeämpi näistä kahdesta. Ja on vain ajan kysymys, milloin Saksa siirtyy kakkoseksi. 48 Norjaan, mutta Saksaan 50. Eli nyt lohkaistiin lähes lähtötilanteeseen nimenomaan vertailussa Saksaan. Mutta hyvä tilanne Suomella on tällä hetkellä. Kyllä, tavalla. Koivuranta on aloittanut väkevästi ja vahvasti. Ja tämä Koivurannan esitys on ollut sillä tavalla nyt mallikas, että tässä on Itävalta, Christoph Wieler, 1.08. Hänkin on jäänyt. Joo, mutta nipistänyt edellisestä taas 2 sekuntia pois Koivurannan etumatkasta. Eli tämä väli 0.6–1.3, niin siinä Koivuranta menetti. Ja nyt Koivuranta tulee jo 2,5 kilometriin. Hyvin rauhallisen oloista tällä hetkellä. Ja vielä yksi 2,5 kilometrin lenkki sitten ennen kuin Koivuranta päästää Janne Ryynäsen matkaan. Mutta nyt Klemetsen on ajettu kiinni. Haasenhain suksissa on hyvä luisto. Ja näin Haasenhain hetken aikaa ainakin pysyy tässä Klemetsenin takana. Mutta kyllä se isku sieltä varmasti tulee myös Saksan joukkueelta ainakin jossain vaiheessa. Eli yrittävät karistaa Norjan kannolta, mutta Klemetseen tällä hetkellä tekee ankarasti töitä tässä parivalikossa. Haasenhain seuraa hyvin valppaana ja helpon näköistä, kun Koivuranta tulee 2,5 kilometriin ja väliaikoja. Ranska 1,3 kilometriin 1.35 jäljessä, eli siinäkin on käynyt niin, että edellisen tarkkailupisteen jälkeen Ranskakin on taas hieman kirinyt kiinni, mutta kyllä kaikki nyt viittaa siihen, että edelleen tämä kakkossija näyttää olevan kahden kauppa ja Suomi on karkaamassa Norjalta ja Saksalta lisää. Hyvä näin. Klemetsen tekee töitä ja Haasenhain. Nyt on kulunut jo yli puoli minuuttia siitä, kun Ranska Koivuranta lähti kierrokseen. Ja Haasenhain katselee taakse, että missä tulee sitten Itävalta ja Christoph Wieler, joten ei tämäkään siltä näytä nyt, että sinä edes Suomea jahdattaisiin tällä hetkellä. Suomi karkaa kyllä tällä hetkellä, eli Haasenhain nyt panee ihan uutta vauhtia peliin, koska taas hän jäi muutaman sekunnin lisää, on 51 perässä. Eli lähdöstä tullut 2 sekuntia etumatkaa lisää Suomelle. Saksaan ja Norjaan on tullut 12 lisää lähdöstä. Ja se on kaikki hyvää. Se on tosiaankin mainio veto nyt päällä tällä hetkellä Anssi Koivurannalla. Koivuranta on suoriutunut kyllä tästä hommasta mallikkaasti. Itävalta 1.08. Se on pysynyt täysin muuttumattomana. Mutta lähdöstä on siis tullut 7 sekuntia lisää Suomen eduksi, ja se on hyvä suuntaus. Ja Wieler ei oikein tavoita millään nyt edellä meneviä Saksaa ja Norjaa, ja tässä sitten vielä Ranskakin maalialueella 5. sijalla. Tässä on sikäli tietysti kaikilla joukkueilla kärkipaikoilla sikäli hankala tilanne, että jokainen hiihtäjä joutuu tekemään ihan omaa hiihtoaan, paitsi tässä parivaljakossa, jossa ainakin hetken näyttivät viihtyvän hyvin toisessa seurassa Norjan Håvard Klemetsen ja Saksan Sebastian Haasenhain, mutta viimeiset kuvathan osoittivat, että Saksa on siinä kisassa nyt vahvemmalla pohjalla, ja näin ollen jokainen hiihtäjä joutuu tekemään ihan oman harkintansa mukaista hiihtoa ilman mitään vetoapua, ilman yhtään kaveria siinä vieressä, mutta Anssin kohdalla tilanne kyllä on edistynyt tosi mainiosti. Nuori mies Kuusamosta, Kuusamon eräveikot, ja siinä Koivurannalle sitten väliaika
reiluun 3 kilometriin, 8:19.5. Ja aivan varmasti hän on saanut tietoja nyt siitä, että tämä vauhti riittää, ei tarvitse ihan vetää hapoille, tai hapoilla varmasti on tuossa nousussa, ja sitten Haasenai on pitkänä matkan päässä takana, sillä Haasenailla vielä on tämä mäki noustavana tässä. Ja Klemetsen on jäänyt Haasenaista jo noin kohta 100 metriä. Klemetsen ei pystynyt vastaamaan tähän Haasenain vauhtiin. Koivuranta vie Suomen viestiä tällä hetkellä. Ykkösenä Suomella hyvä tilanne, jonkin verran saavuttaa. Nyt Saksa lähestyy kyllä. Viimeksi oli siis 51 sekuntia. Nyt etumatkaan nyt 42, eli 9 sekuntia katosi hetkessä. Ja nyt Haasenai pani tosiaan ihan uuden vaihteen päälle, kun lähti toiselle kierrokselle. Ja se oli tämä pitkä nousu nimenomaan nyt, missä Saksa tätä eroa sai kavennettua. Norja 52. Se on pysynyt ihan muuttumattomana tämän ensimmäisen lenkin jälkeen. Itävalta saanut nyt hieman. 1.02 enää 10 sekunnin päässä Norjasta ja saavuttanut Suomea, mutta lähdöstä se on jäänyt sekunnin lisää, mutta nyt tämä alkaa kyllä tiivistyä tämä melko jännittäväksi tämä tilanne. Niin, toki Bielerin on tässä piristyttävä, mikäli Itävalta täältä vielä mitalin haluaa. Norja siinä on nyt napattavissa, mutta Suomi menee nyt hyvää vauhtia Anssi Koivurannan johdattamana ykköspaikalla ensimmäistä osuutta joukkueen yhdistetyssä. Koivuranta on suoriutunut tehtävästä oikein mallikkaasti ja nyt vielä tämä viimeinen nousu, tämä hieman pidempi nousu, tämä on hoidettava kunnialla ja vahvasti, jotta Suomen hyvä ote tässä säilyy. Ja voimille se ottaa toki. Ranska on tullut viidentenä joukkueena 3,1 kilometriin 1.39 kärjestä, eli ei ole kovin lähellä neljäntenä olevaa Itävaltaa. Siltä osin Itävalta on siis ilmoittautunut mukaan mitalikamppailuun, se on 10 sekunnin päässä Norjasta, mutta Ranska ei pysty sitä kvartettia sitten lähestymään, missä ovat Suomi, Saksa, Norja ja Itävalta. Näin Anssi Koivuranta saman tien laskuun. Tänään mäessä 135,5 ja 136 metriset ja nyt tämä hiihto-osuus hänen osalta lähenee loppuun. Kyllä. Katsotaan paljonko Haasenai on pystynyt vielä lähestymään. Oli viimeksi 42 perässä. Kova jahti on päällä, on kyllä siinä on tempoa nyt ja on taas lohkaissut aikamoisen palan pois. Niin, seuraavalla osuudella. 36, eli taas 6 sekuntia lähemmäs. Ja seuraava osuus on sitten se avainosuus oikeastaan tässä viestissä, kun Janne Ryynänen joutuu kamppailemaan Ronnie Ackermanin kanssa. Niin, 36 sekuntia. Tämä loppu tältä osuudelta on melko helppo, kun Itävalta ohittaa Norjan. Klemetson on ihan puhki. Ja Bieler on hyvässä vauhdissa. 56,5 sekuntia oli lähdössä 1.01 Suomesta. Eli parantanut hänkin nyt loppua kohden tällä osuudella vauhtia. Klemetsenillä on vaikeuksia nyt pysyä edes Bielerin vauhdissa. Eli jonkin verran tässä on muutoksia nyt tapahtunut ihan tämän ensimmäisen osuuden loppuvaiheessa. Nyt Koivurannalla on tiukka ilme päällä. Nyt pitää kiristää vielä tämä vaihtoalue, hiihtostadionin alue rankasti. Ja siinä Janne Ryynänen sitten. Ryynänen vie Suomen viestiä toisella osuudella. Ja Saksalla siis Roni Ackermann, Norjalla Rian Espen, mutta tietysti otettava tämä Itävalta, joka nousi kolmanneksi, David Greiner. Mutta Anssi Koivuranta selviytyi hyvin tehtävästään tänään. Haasenai on saavuttanut jonkin verran, mutta ei pystynyt lohkaisemaan siitä ihan mahdotonta palaa. Ei ihan mahdotonta palaa, mutta jos tulee tämän lopun yhtä hyvin kuin tuonne 3,8 kilometriin, niin sitten se ero saattaa olla puolessa minuutissa sillä tasolla suunnilleen. Siellä näkyy kohta takana myös sitten Haasenai. Ja se tarkoittaa sitä, että kun Janne Ryynänen lähtee osuudelleen ja reilun puolen minuutin kuluttua Saksan Roni Ackermann, ja kun verrataan näiden kahden vauhtia henkilökohtaisessa sprinttikisassa, jolloin matka oli 7,5 kilometriä, niin silloin Ackermann oli toista minuuttia nopeampi kuin Janne Ryynänen, joten ilmeisesti saadaan melko jännittävä asetelma kahden osuuden jälkeen. Näin Haasenai ja siellä Roni Ackermann jo odotteleekin. Janne Ryynänen pääsi hetki sitten jo matkaan ja Anssi Koivuranta antoi. Supistui edelleen. Kyllä. 31 sekuntiin. Kyllä, 5 sekuntia vielä tässä ja
Saman tien Ackermann sitten runnoo täysillä matkaan. Koivuranta oli hyvin voipuneen oloinen vaihdon jälkeen. Nyt jännittyneenä seuraa tätä tilannetta siellä alueella sitten. Suomi johtaa reilu puoli minuuttia. 31,1 sekuntia. Ja sitten Itävalta, mutta ei Norja jäänyt Itävallan kyydistä pahemmin. Näin Itävallan David Greiner pääsee matkaan ja sitten Norjalla Espen Rian tänään kova mäkimies. Ja nyt Klemetsen oli myöskin ihan sippi. Saman tien. Itävalta 55 sekuntia Suomesta ja Norja 57, ja tällä kaksikolla on kyllä hankala paikka ajatellen vielä parempia sijoituksia, koska kakkospaikallekin on matkaa lähes puoli minuuttia ja Ackermann on kuitenkin sen tason hiihtäjä, että siellä on Espen Rianilla ja David Greinerilla lähes mahdoton tehtävä ehtiä Saksan peesiin, ja näin ollen tämä asetelma on kyllä menossa siihen suuntaan, että voittokamppailussa ovat Suomi ja Saksa, pronssikamppailussa Itävalta Norja. Mutta tämä on nyt vasta tämän kyllä hetken tilanne. Mutta ensimmäisellä osuudella Hasenai pystyi kaventamaan tuota eroa Suomeen 8 sekuntia. Suomi johtaa Saksa toisena. 18. Saksan ero oli 49 lähdössä. Kyllä. Norja on 39. Kyllä. Näin se meni. Eli lähes 18. Kyllä. Ja tässä Janne Ryynänen sitten 600 metriä takana. Ja tuo on ollut lähes koko ajan nousua. Tuo urakka Janne Ryynäsellä sitten, ja Ryynänenhän oli täällä jo sprintissä mukana siellä 17. sija. Ja sitten siellä näkyy jo Roni Ackermannkin. 22 kulunut nyt siitä, kun Ryynänen ohitti paikan, ja Ackermann lähestyy, saavuttaa jo tällä osuudella muutamalla sekunnilla, kolmella. 3 sekuntia, kyllä. Eli Roni Ackermann on päällä. Roni Ackermann loikkaa mäkeä vielä, ei ole ihan sellainen hirmuloikka päällä. Ja sitten tässä menee aika ennen kuin Itävalta ja Norja saapuvat paikalle. Tässä on pronssikamppailu. Tässä on tulossa nyt 2 parivaljakkoa. Suomi toki vielä. Reilusti edellä Saksaa, mutta se saattaa muuttua. Mutta tässä on ihan tuimaa kamppailua. 3. tilasta ja 57-58 sekunti. Pari on tullut lisää johtavaan Suomeen. Mutta Itävalta Norja edelleen ilman mitään vakavaa uhkaa kovin lähellä. Ja Ranska sitten viidentenä. Ja Ranskallakin on hankala tehtävä ehtiä tosiaan Itävallan ja Norjan vauhtiin mukaan. sekuntia on Suomen ja Saksan ero. Ja sitten Suomen ero Itävaltaan ja Norjaan jo lähes minuutin. Toinen osuus on siis käynnissä. Janne Ryynänen tällä hetkellä. Ranska jäänyt lisää. François Brode on hiihtämässä. Ja hän on Norjastakin 50 sekunnin päässä. Ja nyt Ryynänen sitten jo tähän 1,3 kilometrin kohdalle ja siihen väliaika. Ja saman tien aletaan laskea sitten sekunteja. Vielä ei Ackermannia näkynyt siinä ja toivottavasti Ryynänen on nyt malttanut siten, että hänellä riittää vielä paukkuja hyvinkin seuraavalle kierrokselle. Melko pehmeä tuo nousu, vaikkei ollenkaan sellainen 15. kuin eilen vielä. Nyt on 20. Ja sitä täynnä. Oli 28,8 ja nyt on 23,5, taas 5 sekuntia pois. Kyllä, joten Roni Ackermannilla on nyt jahti päällä. Jonkin verran hän myöskin irvistelee siinä, mutta hyvin voimakkaasti Saksan viestiä vie tällä hetkellä kyllä Ackermann, ei voi muuta sanoa. Sitten Itävalta ja Norja. Koko ajan nyt Norjan Rian pysyy siinä Greinerin itävaltalaisurheilijan perässä. Joten tässä on tämä pronssikamppailu sitten käynnissä hyvin kuumana koko ajan. Ja voi olla, että tämä kaksikko pysyy ihan koko osuuden ajan ja vielä koko kilpailun ajan. Ero on sama kuin 57-58, täysin muuttumaton. Niin siinä keskitytään nyt tähän välien selvittelyyn 3. tilasta. Tosin tietysti urheilijahan miettii asiaa ihan toisella tavalla. Ei tässä varmasti vielä mietitä mitään pronssia, vaan tässä ihan totisesti haaveillaan ainakin maailmanmestaruudesta, mutta sinne matka on lähes minuutin mittainen. Janne Ryynänen tulee jo sitten 2,5 kilometriin vähitellen. Ajai, mutta Ackermann tulee turhan lähelle. On siinä tosi muutama 100 metriä vielä eroa, mutta Ryynäsellä vielä tuo tömpäre ja
saamme sitten tuon väliajan 2,5 kilometrin kohdalla. Toinen osuus käynnissä jonkin verran on saavuttanut Akkerman tosiaan kyllä ihan rajuin työnnöin tulee saksalainen perässä, mutta nyt on Janne Ryynäsellä vielä 2,5 kilometriä. Nyt kova paikka Ryynäsellä ja koville se myöskin ottaa. 2,5 kilometriä pitää tätä vauhtia vielä pitää yllä. Ja siellä näkyy jo Akkermanin hahmo siellä kaartuu taaempana, joten pääsee jo samalle suoralle suomalaisen kanssa. Ja on puristanut eron ilmeisesti alle 20 sekuntia. Nyt on kova taistelu päällä tällä hetkellä. Maailman mestaruudesta joukkue yhdistetyssä Akkerman tässä näin ja koko ajan saa kiinni. Mutta se on ollut laskuvoittoista, joten siitä hän ei ole pystynyt lohkaisemaan nyt kuin 1,5 sekuntia edellisestä. 21,9. Eli voipa se olla näinkin, että Akkerman on aloittanut kenties liian kovaa. No, kohta niitä, se nähdään niitä, sitten Mäenpää. Tai satsaa näihin nousuihin nimenomaan, koska siellähän ne sekunnit on helpommin poimittavissa kuin näillä laskuosuuksilla ja tasamaastolla. Nousuissa ne suurimmat erot yleensä tehdään. Ja Norja, Itävalta edelleen tasaisena Espen Rian vastaan. Menee tämä jännäksi. Kyllä, ja nyt Rian lähtee sitten puolestaan vetohommiin tässä kaksikossa ja Greiner luistelee sitten perässä. Ja nyt yli toista minuuttia eroa. 1-0-1, 1-0-2. Greiner otti iisisti tämän kierroksen ja varsinkin tuo peesailu sitten. Ja tässä sitten nousussa näyttää siltä jo tietyissä kulmissa, että Akkerman olisi hyvinkin lähellä, mutta ihan näin ei ole. Ryynänen tässä näin. Pitkä loiva nousu ja Janne Ryynänen jaksaa vielä, jaksaa hyvin. Jokaisella työnnöllä hän menee hyvin eteenpäin, mutta takana on sitten vaarallisen saksalaisyhdistetyn miehen hahmo Roni Akkerman. Siellä jo näkyy, mutta jälleen pääsee mutkan taakse Ryynänen piiloon, mutta hetken kuluttua Akkerman on jälleen samalla suoralla. Ja kyllä Janne näyttää nyt jo hieman väsyneeltä, niin kuin pitää ollakin silloin, kun hiihdetään maailman mestaruudesta. Ja Ranska tulee nyt 2,5 kilometriin samaan aikaan kuin Ryynänen sitten reiluun 3 kilometriin. Ja Akkerman jahtaa. Nyt on kovat piipussa, ihan täysi rähinä päällä molemmilla. Nyt tiukka otatus, kun Janne Ryynänen tässä näin johtopaikalla. Kyllä on 19-vuotias mies kovassa paikassa. Nuori mies. On. Varmasti saa tiedon siitä, miten Akkerman lähestyy. 21,9 oli viimeksi ja nyt ero on enää 13,4, 7 sekuntia lohkaistu pois, 8 sekuntia pois. Oi, siinä tulee nyt Akkerman rajusti puristaa ja vielä jaksoi tuo mäenkin päällä pistää sellaista loikkoa. Siinä on vielä yksi nousu. Kyllä, se on se nousu sitten, missä on se väliaika vielä, se viimeinen väliaika ennen vaihtoa. Ja täällä sitten tämä pronssikamppailu Itävalta vastaan Norja. Ja nytkö Greiner hakee siinä tykitystä? Otti helposti ja sillä tavalla rauhallisesti tämän maalialueen, stadionalueen. Ja nyt Greiner iskee. Mutta Rian seuraa. Ja kiire on molemmilla. Kiire, mutta kärki meni jo. Suomi ja Saksa ovat kärjessä tässä pronssikamppailu. Eikä tipu Riankaan millään. Mutta tämäkin on sikäli ovat muuten saavuttaneet 8-9 sekuntia lähemmäs Suomeakin. Kyllä. Eli olisiko tämäkin nyt sitten merkki siitä, niin kuin saattoi kuvista havaita, että kyllä, Ryynänen on hieman väsynyt. Kyllä, ja nyt on jälleen kerran on Akkerman tavoittanut. Tästä sen pystyy havaitsemaan selvemmin vielä. Roni Akkerman puskee vassua tähän, minkä pystyy, ja koko ajan näkee suomalaisen siellä edellä. Mutta vielä tämä nousu jyrkkenee sitten ennen kuin tulee se väliaika paikka. Nyt Janne Ryynänen, kaikki peli vain nyt tähän nousuun. Sillä tämän nousun jälkeen elämä helpottuu. Kyllä, se helpottuu. Siinä tulee pitkä lasku ja vain ohi saman tien sitten kasakstanilaisesta. Näin. Eli kierroksella ohi. Ja hyvin jaksaa vielä Ryynänen. Toki mies on ihan väsynyt tässä vaiheessa, mutta silti hänellä riittää sisua ja taistelua. Nyt pitää pistää kaikki peliin ja hyvin loikkaa vielä.
Ja näin siitä kello käyntiin saman tien. Ackermann tulee perässä, mutta huomaa, että suomalainen painelee edellä, minkä pystyy. Ja ei ole pystynyt kovinkaan paljon. Kolme sekuntia. Mutta ei luovuta tällä hetkellä. Ryynänen ei suinkaan myöskään Ackermann. Tiukka kamppailu tässä on käynnissä tällä hetkellä. On raju kilpailu Suomen ja Saksan välillä tässä kilpailussa. Eli Jaakko Tallus on siis Suomen seuraava viestinviejä ja Hannu Manninen sitten itseoikeutettu ankkuri. Mutta vielä yrittää Greiner myöskin iskeä. Greiner iskee näihin nousuihin aina, mutta Rian seuraa. Eli Itävalta sekä Norja tulevat pari valjakkona vielä varmasti myös vaihtoon. Näin se ja tulevat lähemmäs koko ajan. Nyt 49 ja 50 sekuntia. Ja Saksan seuraava ja siihen saman tien jarru päälle. Joo, se oli siihen tuossa ihan selvästi Greiner kokeili vaan, että mihin Rian lähtee mukaan. Mutta tässä sitten Ryynänen, ja nyt on tosi kyseessä. Hyvin tulee Janne Ryynänen nyt, ja se ero oli 10,5 sekuntia edellisessä paikassa. Ja Jaakko Tallus täällä valmistautuu sitten seuraavaan osuuteen, ja Saksalta lähtee Tino Edelman, mutta Ryynänen jo tässä alueella, ja ihan vielä ei näy siellä Ackermannia takana. Nyt Ryynänen vielä 250 metriä jäljellä. Janne Ryynänen on selviytynyt myöskin kunnialla, mutta Ackermann on jo 100 metrin päässä, suunnilleen 100 metriä sitä eroa. Sitä on vain se 100 metriä. Ja Ryynänen on väsynyt ja koko ajan tulee Ackermann lähemmäksi. Nyt pitää vain iskeä niin, että Jaakko Tallus pääsee mahdollisimman hyvän etumatkan turvin tuolle kolmannelle osuudelle. Ja Ryynänen on ihan puhki ja vielä viimeiset työnnöt ja viimeinen tämä suoran mitta ja vaihtoalue vielä hoidettavana. Ja Ackermann näkyy jo siellä selän takana. Sieltä kurvaa myöskin saksalainen. Tiukka kamppailu nyt. Kolmas osuus lähtee käyntiin. Suomi johtaa, Saksa toisena, mutta sekuntipeliä jo. Nyt ollaan ihan sekunti tuntumassa. Siinä on kohta ihan tarkalleen mitattuna. Siinä on kuutisen sekuntia eroa. 5,7. Voi juku, mikä kilpailu tästä tulee. Tino Edelman on hyvä hiihtäjä, niin on myöskin Jaakko Tallus tietysti. Jaakko Tallus ei ollut tuossa sprinttikilpailussa mukana lainkaan. Nyt tähän joukkuekisaan kyllä mielenkiintoiselle hiihto-osuudelle ilman muuta. Itävalta kolmantena, Norja neljäntenä. Itävallan viestiä lähtee viemään Mario Steher ja Norjalla puolestaan Petter Tande. Mutta Suomi johtaa, Saksa toisena. On herkullinen asetelma. Niin on myöskin Norjan ja Itävallan kamppailussa, koska Steher ja Tande hiihtivät lähes sekunnilleen saman ajan, jos ottaa vertailuksi henkilökohtaisen sprinttikisan, ja kun vaihtoon tullaan ihan tasavauhtia Itävalta muutama metri edellä, niin tämä pronssikamppailukin jatkuu kiihkeänä. Itävalta kolmas, Norja neljäs, 51-53 sekuntia kärjestä. Ja nyt on vauhti päällä sitten myöskin, ja muutama metri siinä oli heti sitten jo Steherillä hyvää, mutta näin Tande seuraa ahnaasti, ja tässä sitten sekä Tallus että Edelman. Suomi johtaa vielä, mutta Saksa on ihan tuntumassa. Ei vielä peesissä, mutta ihan tuntumassa kuitenkin. Ja vaihdossa oli 5,7 sekuntia eroa, ja se on nyt suunnilleen sama vielä tässä kohdassa. Alkuasetelma viittaa siihen, että pari sekuntia. Saksa saavuttaa. Kyllä. Ja nyt on sitten kysymys siitä, että onko tarkoitus, että Edelman saman tien pudottaisi Jaakko Talluksen niin, että Björn Kirchhäisen saisi sopivan etumatkallinen ankkuriosuutta Hannu Manniseen. Tuskinpa siinä nimittäin mitenkään veljellisesti jäädään katsomaan. Ei tässä. Niin kuin Norjan Greiner ja tai Itävallan Greiner ja Norjan Esper Rian tekivät siinä yhden osun päällä. Tässä on nimittäin maailmanmestaruus kyseessä. Kyllä, Jaakko Tallus kärjessä 1,3 ja näin saman tien sitten peesiin myöskin. 26-vuotias Jaakko Tallus, jolla on menestystä näistä joukkuekisoista myöskin. Salt Lake Cityssä jo oli siinä kultajoukkueessa, silloin tuli henkilökohtaisessa kisassa hopeaa. Vaikeita vuosia hänelläkin tässä välissä, joten on. Kyllä on kovaa koulua käynyt Jaakko. Täällä on ihan taktikointi käynnissä nyt tällä hetkellä sekä Steherin että Tanden menossa. Ei ole sellaista iskua, että olisi edes minkäänlaista yritystä, mutta luultavasti sitten seuraavalla kierroksella jommassa kummassa nousussa ainakin. No Tande tekee sentään jonkunlaisen aloitteen tässä. No kyllä. Kolmantena Norja tässä kilpailussa. Pronssikilpailu ja kaksikko
siihen sijaan, kolmanteen sijaan on tässä näin, eli joko Norja tai Itävalta tulee nappaamaan tämän kilpailun pronssin, mutta kulta, se menee joko Suomelle tai Saksalle. Ja nyt eli, on sitten Jaakon tehtävänä, nyt on pakko pysyä tässä Edelmanin peesissä. Tino Edelman pystyi nostamaan nyt Saksan kärkipaikalle, ja Saksan hiihtäjillä on ollut tänään kyllä hyvä isku päällä on, tässä. Saivat jo heti kolmannen osuuden alkuun Suomen kiinni. Ja näin. Jaakko Tallus, nyt vain malttia myöskin ja voimia siten, että ja sisua, että tuossa säilyisi. Koska kyllä Manninen on kuitenkin ankkuriosuudella niin kova meniä, että se on ihan sama, kenen kanssa Hannu lähtee viimeiselle pätkälle. On, koska tässähän alussakin jo todettiin se, että olettamus oli se, että Kirchhäisen ei toista kertaa voi epäonnistua niin kuin teki sprinttikisassa, koska kyllähän Kirchhäisen normaalioloissa on aivan parhaita yhdistetyn hiihtäjiä hiihto-osuudella, mutta näissä kisoissa tähän mennessä ei, ja siksipä uskon edelleenkin, että ainakin Edelmanin aikomuksena on saada etua ennen vaihtoa Suomen hiihtäjän eli Jaakko Tallukseen. Vielä ei lähtenyt Edelmanilta sellainen isku, että hänkin ihan selvästi tuossa nyt tunnustelee vielä tätä, miten tämä homma tulee tästä eteenpäin kulkemaan sitten myöskin hänellä. Edelman oli jo sprintissä mukana siinä 11, mutta ei ole lukeutunut maailmankapissa kärkimiehiin tällä kaudella, mutta se ei tässä nyt paina, koska nyt on tämä joukkuekilpailun hiihto-osuus sellaisessa vaiheessa, että siinä on taisteluhengelläkin myöskin ja sisulla melkoinen vaikutus tämän kilpailun etenemiseen. Norja, Itävalta. Ovat vaihteeksi hieman saavuttaneet Suomen ja Saksan etumatkaa, mutta ovat edelleen 50 sekunnin päässä. Ja sikäli tietysti se tehtävä on silloin ankkureille, Magnus Muonille ja Felix Gottwaldille toivoton, koska Suomen ankkurin nimi on heillekin varmaan kauhistus, Hannu Manninen. Ja hyvin on vielä Jaakko Tallus tässä tuntumassa, eikä ole ihan täysi isku päällä, ei missään tapauksessa tällä hetkellä kummallakaan. Ei Tino Edelmanilla eikä myöskään Jaakko Talluksella. Tämä kaksikko kolmannella osuudella siis kärjessä. Ettei tässä olisi vähän passailun makua tällä hetkellä, koska Edelmankaan ei vedä niin kuin... Mutta sehän sopii meille kyllä, ei voi valittaa. Niin, mutta ei se sovi sillä tavoin, että jos yhtäkkiä sitten mennään niin hiljaa, että Itävalta ja Norja ehtivät sinne, koska kyllä minä luotan siihen, että Manninen hoitaa Kirchhäisen niin millä tavoin tahansa, mutta kun muistan, miten Magnus Muuan roikkui Mannisen peesissä siinä henkilökohtaisessa kisassa, niin sitä tilannetta en välttämättä toivo, että nähdään taas kirikamppailu Manninen Muuan, koska Muuan on vahva järkälle siinä. On kyllä kova peesaaja myöskin, joo. On. Ja näinhän se yleensä aina näissä yhdistetyn kilpailussa käy, että Hannu Manninen on yleensä siinä veturina ja muut tyytyvät sitten peesailemaan. Mutta eivät Itävalta ja Norja lähesty kuitenkaan sitä tahtia, että pitäisi pelätä mitään Muuanin rypistystä. Siinä on nimittäin 400 metriä eroa Saksa-Suomi parista Norja-Itävalta kaksikko. Jaakko Tallus järkevästi ihan koko ajan siinä Edelmanin kannoilla ja tässä sitten tämä kilpakumppani Norja-Itävalta, jotka kamppailevat tästä pronssista sitten. Niin, mielenkiintoisia ankkureita. Hannu Manninen Suomella, Saksalla Björn Kirchhäisen, mutta tässä Magnus Muuan, Felix Gottwald. Kovia hiihtäjiä koko porukka. Eli jokainen joukkue on tehnyt tämän hiihtojärjestyksensä periaatteessa sillä tavalla, että kovimmat hiihtäjät ovat ankkureina. Norja Itävalta edelleen 50 sekunnin päässä johtavasta kaksikosta Saksa-Suomi. Ja johtava kaksikko menee jo tätä loivaa nousua ylöspäin täällä. Kyllä, vielä pysyy. Ja nyt pitääkin pysyä. Tuleeko täällä sitten jommalta kummalta jonkinlainen spurttiyritys? Vähitellen näyttäisi siltä, että vauhti olisi kasvamaan päin. Mm. Mutta hyvin Tallus pysyy edelleen Edelmanin vauhdissa, ei minkäänlaisia ongelmia. Nyt siinä on pysyttävä sitten ihan kynsihampain. Roikuttava vaan.
vaikka mikä olisi. Vaikka hampain kiinni suksen kantaa, niin pysyy perässä. No ihan varmasti sillä pysyy. Ja nyt tämä nousu ei löydy vielä. Rytminvaihdosta hieman hakee Edelman, mutta silti koko ajan Jaakko Tallus seuraa ja hyvä näin. Nyt vain tämän nousun päälle. Tämä on pahin nousu siis tällä reitillä. Kyllä se viimeiseen nousuun jää, se jää siihen. Jää vääjäämättä siihen, koska Tallus hiihtää tosi viisaasti. Hyvä. Ja koville ottaa, mutta silti pysyy. Koville ottaa, mutta pysyy. Sisua löytyy. Ja se rassaa kyllä myös Edelmania jossain määrin se, että Tallus pysyy niin hyvin siinä perässä. Hyvä Jaakko, näin pitää olla. Ranska viidentenä täällä 2.18.8 perässä. Ja sitten Sveitsi tulee. Kyllä, siihenkin tulee pari valjakko vielä. Joo. Mutta Jaakko Talluksen menossa on ihan hyvä tahti tällä hetkellä ja tämä lupaa hyvää vielä. Kolmas osuus on kuitenkin jo loppupuolella. Vähitellen. Ja täällä sitten on pientä iskuyritystä, kun Itävalta iskee. Kehkär vastaan Tande. Mutta Tande seuraa. Ei tule vielä ratkaisua. Kyllä nyt vain sekä Steher että Tande. Ja vielä Steher hakee. Ja ihan saman tien seuraa kuin kuminauhan perässä sitten Tande. Ja sinne singahtavat metsään molemmat. Kyllä siinä sellaista kokeilua on, mutta taitavat suosiolla jättää tämän ratkaisun ankkuriosuuden hiihtäjille. Niin ja siinä on kyllä Norja vahvoilla, koska muuan on hiihtänyt tällä kaudella hyvin. Tosin Gottvaldkin on parhaimpina hetkinään edelleen varten ottava vastustaja, mutta kyllähän heidän hiihto ajoissaan oli melko huomattava ero sprinttikisassa. Ja Tallus jaksaa. Jaksaa edelleen tähän 3.8, pysyy Edelmanin perässä. Ja Edelman tekee töitä hartia voimin, mutta sehän sopisi meille vaikka, että sitten Jaakko tässä vaihtoalueella tykittäisi vielä ohi. Ja hyvin jaksaa nyt vielä, kun nousu jyrkkinen. Edelman tekee hommia siinä keulilla, mutta Tallus seuraa nyt. Ja nyt vaihtaa myöskin sitten toiselle puolen tuon yläkäden ja saman tien pysyy. Ei mitään hätää. Suomella on hyvä tilanne tällä hetkellä, kun kolmas osuus on käynnissä. Edelman ei ole päässyt karkuun Talluksesta. Ja näin. Eikä pääse. Ja sehän takaa nyt sitten Hannu Manniselle hoivan tilaisuuden vielä kertaalleen näissä kisoissa. Näyttää Björn Kirchheisenille, miten viestissäkin hiihdetään maailman mestaruuteen. Mutta se on ensin tehtävä. Kyllä, ja hyvältä näyttää. Upea ankkuriosuus on tässä vielä kehkeytymässä, kun Itävalta hakee täällä ratkaisua myöskin sitten yrittää pitää ja vankistaa tuota kolmatta sijaa Mario Steher, mutta hyvin Peter Tande seuraa. Suomi ja Saksa ovat menneet tästä ohi jo aikoja sitten. Ero on hieman kaventunut, mutta sillä ei ole nyt tässä väliä. Ja Steher iskee, mutta Tande seuraa. Muutama metri tuli eroa, muutama sekunti jo. Ja Tande on ihan väsynyt. Steher iskee tässä. Ja joko tässä vaiheessa voisi ajatella näin, että Itävalta pystyisi muutaman sekunnin. Mutta ei tällä osuudella muutaman sekunnin repimään tuohon. Kyllä sen varmasti näin tapahtuu, koska Steher oli sen verran hyvävoimaisen näköinen. Ja Sveitsi ohitti muuten Ranskan täällä. Ranska menee tässä näin. Maxime Laheur. Ja Sveitsillä siis Seppi Hursler. Ja maalialueelle. Edelleen hyvä tilanne. Oi, mikä tilanne tästä vielä tulee. Ankkuri osuudelle. Saksasta Björn Kirchheisen ja Suomen ankkuri Hannu Manninen täällä jo sprintin kultaa. Ja se oli Hannulle upea kulta. Ensimmäinen henkilökohtainen arvokisamitali. Ja sen toki hänelle suo. 28-vuotias Manninen pääsee nyt ankkuri osuudelle hyvästä paikasta. Toiselta sijalta, mutta heti Saksan perään. Björn Kirchheisen varmasti muistaa sen, mitä sprintissä kävi. Se totaalinen tipahtaminen sitten, mutta silti kolmas sija hänellekin siinä sprintissä. Näin. Kovat miehet liikkeelle ja eritoten Suomella nyt. Ja Hannu heti kärkeen. Kyllä, saman tien kuitti siitä, eikä pystynyt Steher jättämään Tandea. Pronssikamppailu on myöskin kuuma taistelu. Edelleen Itävallan ja Norjan kesken, kun Hannu Manninen säntäsi jo saman tien ohi sitten Kirchheisenin.
pistääkö Hannu heti jo ensimmäiseen mäkeen sellaiset vauhdit, ettei siinä pysty Kirhaisen seuraamaan. Toivottavasti tekee näin, ettei ole liikaa jännitystä heti alussa, mutta kyllä ainakin tässä ensimmäisessä nousussa Kirhaisen seuraa ihan kevyesti, mutta toisaalta ehkä Hannukaan ei nyt ihan vielä sitä ratkaisua tee, koska kaikilla osuuksillahan on nähty se, että oli johdossa kumpi tahansa, niin alku mennään hieman tunnustellen ja hieman kuunnellaan, miten naapuri hengittää joko metrin edellä tai metrin päässä takana, ja vasta sen jälkeen, kun tilanne alkaa selkiytyä, niin sitten tehdään ratkaisu. Siinä on se pari kolme Kyllä. metriä etua Suomella, kun lähdetään. Eli erittäin tuttu asetelma. Hannu Manninen johtaa ja lähin vastustaja on selän takana. Montakohan sataa kertaa se on niin, eikä tässä kohdalla ollut näissä. Ei tällaisessa isoissa tilanteessa oikein muuta mahdollisuutta ole. Kyllä se vaan aina näin menee, että Manninen sitä junaa vetää. Nyt siinä junassa ei ole kyllä kuin yksi perässä roikkuja tällä hetkellä, Jön Kirhaisen, ja Manninen maailmanmestari jo täältä. Tuleeko nyt toinen kulta sitten? Henkisellä tasollahan tämä tietysti osaratkaisu tehdään, koska nyt me emme tiedä, millä tavoin Kirhaiseniin vaikutti tämä selkeän johtoaseman menettäminen henkilökohtaisessa kisassa. Emme tiedä myöskään sitä, miten paljon se antoi Hannulle lisää jo muutenkin tervettä itseluottamusta, kun vihdoinkin tuli se täysosuma arvokisoissa henkilökohtaisella matkalla. Sitä me voimme vaan arvailla, millä tavoin se on vaikuttanut näihin kahteen mestariehdokkaaseen, joilla tietysti on sitten vielä niitä joukkuekavereita, jotka ovat jo osuutensa suorittaneet. Ja tässä sitten taistelu kolmannesta sijasta, Norjan Magnus Muon ja Itävallan Felix Gottwald. Ja sitten Sveitsi vaihtoalueella ankkuriosuudelle lähtee Ivan Rieder. Viidennellä sijalla on Sveitsi tällä hetkellä, eli Sveitsi pystyy tällä osuudella ohittamaan Ranskan. Kärjessä Suomi, Hannu Manninen. Ja tässä hiidossa Anssi Koivuranta, Janne Ryynänen, Jaakko Tallus. Miten arvioit lyhyesti sitä, miten tämä kolmikko selviytyi tehtävästä? No oikeastaan täytyy sanoa, että paremmin kuin osasin kuvitella, koska lähtökohtaisesti olisi voinut laskea niin, että Saksa olisi lähtenyt ankkuriosuudelle pienen tai jopa melkoisen etumatkan turvin, ja silloin puhun siis 10-15 sekunnista, mutta kyllä kaikki, etenkin Ryynänen, joka tietysti vertailussa Ackermann, niin sittenkin hiihti minusta jopa hieman yläkanttiin, niin kaikki ovat selviytyneet ihan kunnialla, todella hyvin arvosanoin omista osuuksistaan, sekä Koivuranta, Ryynänen että Tallus. Ja tästä oli sitten myös Mannisen hyvä jatkaa, ja saman tien Kirhaisen meni hieman enemmän vasemmalta kuin Manninen, mutta ei missään tapauksessa hakenut siinä ohitusta. Tuo vauhti riittää. Muuan tässä ja perässä Gottwald. Mutta tässä on ennakolta ajateltuna tasaisempi pari hiihto-osuudella kuin tuo kärkipari Manninen Kirhaisen, mutta Kirhaisen ei ihan hevillä tätä hommaa nyt luovuta, kun Manninen tekee töitä, niin siinä on Kirhaisenilla yksi mahdollisuus ja ainoa mahdollisuus pysyä perässä, ja en tiedä sitten millä ilveellä hän pystyisi loppukirissä kehittämään sellaisen kirin, jolla pystyisi Mannisen lyömään. Se tuntuu hyvin vaikealta. Niin, ainakin loppukirissä Mannisen voittaminen on vaikea. Onhan sitä nähty maailmankapeissa ja arvokisossakin, mutta voisin kuvitella, että Kirhaisen niin mahdollisuus on siinä, että jos pysyy Mannisen vauhdissa, niin siinä viimeisessä nousussa, koska mehän muistamme sen, että Hannuhan on osallistunut sprinttikisoihinkin menestyksellä, ollut peräti Kyllä. olympiakisoissa B-finaalissa, ja se on sentään aika harvoin, kun yhdistetty mies sellaiseen yltää. Ja sama juttu tässä jatkuu. Kirhaisen peesaa. Ja nyt Hannu Manninen johdattaa tämän kärkikaksikon sitten viimeiselle 2,5 kilometrin lenkille. Ja halusi sitä tai ei, niin niitä ratkaisuja tässä vähitellen on myöskin kaivettava. Kyllä tässä Mannisella on hyvä tilanne tässä vaiheessa. Mutta
vielä tässä myöskin hyvin kevyen näköisesti Kirhaisen seuraa. Joo, ei tässä varmasti vielä. 2,5 kilometriä. Hannukaan ihan täysillä tätä kaksikkoa vie eteenpäin, vaan tietää hyvin tilanteen, koska toden totta näin on ollut niin monta kertaa, että se on molemmille kuin vanhan toistoa. Varmasti joskus unessakin kokevat tämän saman tilanteen. Kyllä se kohta tulee, se Mannisen isku, ihan saletti. Ja sitten täällä Vesailua Gottwaldilta, kun Muuan johtaa. Tuleeko jo sitten tuohon ensimmäiseen nousuun vähitellen Manniselta iskuja? Muuan ei halua nyt tätä tässä olla koko ajan vetohommissa, mutta jonkun on töitä tehtävä. Ja nyt kun on jo Mannisella isku mäessä siellä loivassa mäessä. Mutta Kirkhäisen loikkaa kevyesti siinä perässä, ei siinä mitään suurta eroa ole tällä hetkellä. Se on ihan sama asetelma kuin oli ensimmäisen kierroksen samassa kohdassa, kun tässä kamera seuraa tätä kakkosparia, niin minä yritän löytää sellaisia merkkejä Hannun. Kyllä siellä vähän jo tehdään hommia on tuossa. On siinä sen verran, mutta Kirhaisen on sen yhden potkun perässä, ei siitä sen kummempaa tule ainakaan tässä kohdassa. Ja ihan samasta kohdasta taittavat sitten taas näin metsän piiloon Hannu ykkösenä ja Kirhaisen kakkosena. No niin, nyt ihan kuvaakin tulee. 1:12 oli tuo kaksikko Itävalta, Norja, Suomea ja Saksaa perässä. Hannu Manninen, ja nyt nousu vielä jyrkkenee. Tämä on yksi paikka ja sitten se seuraava. Kyllä se kohta tulee. Paikka. Nehän ovat ne parhaimmat. Siinä kun saa nimittäin juuri ennen tasasta osuutta, saa sellaisen 5-6 metriä etumatkaa, niin se on nähty niin monta kertaa, ei pelkästään näissä kisoissa, vaan kaikissa muissakin vastaavissa tilanteissa, niin silloin vastustajan selkäranka taittuu kyllä. Ja nyt se vastustajan selkäranka, sen taittumista tässä ei tarvitse odotella enää kuin vajat 2 kilometriä. Hannu Manninen hyvävoimaisen näköisenä, mutta vahvasti myöskin Kirhaisen siellä seurasi. Ja nyt tämä seuraava kaksikko, Muuan sekä Gottwald. Siellä jo pientä rypistystä miehillä käynnissä. Vajat 2 kilometriä on siis kärjellä tätä kilpailua jäljellä. Hannu Mannisen iskua tässä odottelemme, mutta täällä ei vielä Muuan yritä niin paljon rypistää, että Gottwald jäisi tähän. Muuan jopa vilkuili hieman taakseen, mutta näin se vaan on, että Muuan saa taas tässä parivaljakossa tehdä enemmän hommia koko ajan kärjessä. Gottwald ei suinkaan halua kärkipaikalle, kun tullaan maaliin, oli hän sitten ykköskamppailussa tai bronssikamppailussa mukana ja edelleen Manninen ja Kirchhäisen, mutta on siinä 3-4-5. Kyllä, nyt Hannu karkaa, nyt Hannu karkaa. Juuri tämä toinen nousu on nyt se paikka. Muutama kokeilu ennen sitä ja nyt tässä kohdassa Kirchhäisen taittuu toisen kerran näissä kisossa. Ei mahda mitään, se on Suomen kultajuhla. Se on Suomen kultajuhla tänään. Hannu Manninen näytti jo siellä merkkejä, että nyt mennään ja saman tien huomaa sen, että Kirhaisen jää ja jää koko ajan lisää. Hannu Manninen pistää höyryä tähän mäkeen vielä, vauhtia lisää vaan ja voimia näyttää olevan. Hyvän näköistä on Hannun meno tällä hetkellä ja maalialueella Anssi Koivuranta voi hymyillen seurata tätä kilpailun etenemistä. Hannu Manninen tuo Suomen kultaan voittoon tässä yhdistetyn joukkuekilpailussa. Eli Anssi Koivuranta, Janne Ryynänen, Jaakko Tallus petasivat hyvät lähtökohdat tälle ankkuriosuudelle ja Hannu Manninen repäisi Kirhaiseniin eron tässä loivassa mäessä ja sitä eroa tuli hetkessä niin paljon lisää, että ei tässä ole mitään hätää. Ei. Juuri näin. Nyt kun pääsi tähän nousun päälle, me toivoimme muutamaa kymmentä metriä, me saimme parikymmentä sekuntia. Oho. Me saimme parikymmentä sekuntia. Huikea veto! Eli tämä oli kissa hiirileikkiä toisen kerran näissä kisoissa ja Kirhaisen käy nyt kovaa koulua. No kyllähän tämä toisen paikan pitää, mutta katseli varmaan haikeana jonnekin sellaiseen suuntaan, missä se kultamitali on ulottumattomissa, koska ensin sprinttikisassa tappio ja nyt viestissä ankkuriosuudella ihan samanlainen tyrmäys. Se oli
Se oli kovaa leikkiä ja ihan siis muutama sata raju veto, 20 hirvittävä veto. Joo. Hannu Manninen on rautaa ihan ilmiömäisessä kunnossa ja täällä sitten tämä kaksikko muuan. Siinä saa tehdä töitä, mutta eroa tulee tietysti kärkeen koko ajan lisää. Gottwald hyvin tuoreen näköisenä seuraa koko ajan, mutta tänään on Suomen juhlat yhdistetty joukkuekilpailussa. Hannu Manninen tuo Suomen tuota pikaa voittoon tässä kilpailussa ja nytkö iskee sitten Norja ja yrittää muuan karistaa saman tien Gottwaldin kannolta. Muutama metri siinä tulee muuan loikkaa ja hyvin ripeästi hän painaltaa kuokalla tätä mäkeä ylös ja saman tien myöskin Gottwald seuraa. Ja, ei anna Gottwald ja Hannu on, Hannu on maalialueelle tänne näin saman tien. Nyt otetaan vastaan. Kiitoksia, me haluamme kyllä voittajan kuvaan, koska voittaja on suomalainen. Kyllä. Neljä suomalaista, Anssi Koivuranta, Janne Ryynänen, Jaakko Tallus ja Hannu Manninen. Hienosti Suomi johti osuuden jälkeen ja tällä ankkuriosuudella Suomi pystyi kaatamaan sitten Saksan. Kiitos Hannu Mannisen, hieno veto Hannu Mannisella viimeisellä lenkillä ja nyt voi ihan leikitellen tuuletella ja on tämä kyllä täyttä juhlaa. Manniselle jo toinen kulta. Suomi on yhdistetyn paras maa, yhdistetyn kunkku tulee tässä maaliin. Hannu Manninen tuulettelee ja mikä on tuuletellessa? Kuka olisi uskonut, että Manninen saa tulla näin rauhassa maaliin ja ottaa kyllä ilon irti tästä tilanteesta. Suomi on maailmanmestari yhdistetty joukkuekilpailussa. Hieno kilpailu. Ja tämä nelikko, Koivuranta, Ryynänen, Tallus, Manninen siellä yhteishalauksessa. Saksa on lyöty, Saksalle hopeaa. Ja pitää muistaa nyt se, että vaikka Hannu tämän ankkuriosuuden ratkaisi, niin korostan edelleen, niin kuin aikaisemmin todettiin, kaikki kunnia myöskin Anssi Koivurannalle, Janne Ryynäselle ja Jaakko Tallukselle. Kaikki hiihtivät kyllä kerrassaan upeasti. Kyllä valmennusjohto, Jouko Karjalainen ja Kimmo Savolainen saavat olla ylpeitä, niin kuin kaikki muutkin suomalaiset tästä nelikosta. Monipuolisia urheilijoita ja Saksa siis hopealle ja sitten tämä pronssikamppailu Norja-Itävalta. Vielä muuan johtaa ennen Gottwaldia ja tämä on kirikamppailu sitten. Gottwald on kova kirimies, niin myöskin muuan. Tasaväkinen pari on tässä kyllä kyseessä nyt, kun loppusuora kohta aukeaa. Ei vielä osaa sanoa yhtään, kumpi tämän homman tulee viemään. Gottwald irvistää rajusti ja lähtee spurttaamaan sieltä ohitusta, hakee kovasti, mutta saman tien muuan jaksaa. Muuan hoitaa hyvin. Norja ottaa nyt tässä pronssin tämän päivän kilpailussa, vaikka Gottwald on hyvin lähellä, mutta ei auta. Näin Norjalle pronssia ja Itävalta jää ilman mitalia tänään. Magnus Muuan oli loppukirissä vahvempi. Suomelle voitto. Saksa toinen, 17,6 sekuntia Suomesta. Norja 1,21,7 Suomesta. Ja sitten Itävalta 4,1,22,5 Suomen jälkeen. Suomen nelikolle kultamitalit. Ne pujotetaan vasta huomenna, mutta tänään on kyllä ihan varmasti pirskeet. Norja, tänään kolmas. Lemetserian Tande Muuan. Se oli voitto Norjalle tuo pronssikamppailuun. Tiukka taistelu, jossa Norja löi Itävallan ja hopeaa Saksalle. Ja kyllä se saksalaisille maistuu tänään. Kyllä se maistuu ja tässähän loppujärjestys on ihan tämän hetken tilanteen mukainen, niin siinä paljon jossittelua voi esittää suuntaan eikä toisen. No niin. Nyt on syytä tuulettaa ja tuleehan sieltä jipihuutoja, hyvä näin. Suksetkin tippuivat sieltä korokkeelta, mutta Suomen juhlat tänään.